Ai, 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 morjesta. On vähän tässä pientä rapulan poikasta. Oltiin tuossa eilen vähän hervannassa tuon Matin kanssa vähän palaveeraamassa vähän seuraavista Trash-videoprojekteista, että menkää kattoon Trash-videon sivulta sitten vähän, mistä on kyse. Olisiko joku juhlajätkä homma? Ehkä tekee. En tiedä, se ei ole mikään lupaus vieläkään se. Joo, mutta niin kuin siitä huolimatta, että on vähän tämmöistä kohmeloista, niin niin ajattelin unboxata yhden näistä hienoista juustolaatikoista, mitä tässä on kertynyt. Eli laatikoitahan on tämän jälkeen vielä semmoset kohtalaisen kunnioitettava määrä kuin 42, että niin kuin mennään sitten asiaan, että päästään joskus tänä vuonna vielä näistä eroon sitten näistä. Joo, ei kun hei, joo hei. Täällähän oli Mail Call ensinnäkin. Käydään nämä Mail Callin filmit läpi. Yön siivet, oi joo, no eihän tää postissa tullut. No, hain sen tosta ihan vähän naapurikorttelista hain tämän kasettiin. Löytyy vielä Tampereeltakin tästä naapurista löytyy vielä fix-tyyppejä, tai tyyppejä, millä on fiksejä nurkissa. Mutta Yön siivet, hauska pikkukatastrofielokuva, tai siis eläinhorrorielokuva. Miltäs vuodelta tämä on? 80, jaa. Olisin voinut kyllä sanota 70-lukua, mutta niin kuin uskotaan, että 80. Eli tässähän Nick Mancuso esittää tämmöistä intiaaniveristä seriffiä, joka sitten selvittää näiden vampyyrilepakoiden arvoitusta. Joo. Oho, mulla on jäänyt äänet päälle tähän. Otetaanpas äänet pois, ettei noin häiritä. No en mä tiedä, ei sitten voi nauhoituksen aikana ottaa pois. No okei, okay, whatever. Joo, mutta joo, Yön siivet. Tosi kauan sitten oon nähnyt tämän, en muista muuta kuin sen, mitä tästä kansista nyt näen, että vampyyrilepakoita, isoja sellaisia. Joo, all right, hyvä. Hyvä kasetti, ja tästähän on muuten R-videon vanhempi julkaisu, mikä on sitten niin kuin saatanasti harvinaisempi kuin tämä VCM-VTC-julkaisu. Ja ymmärtääkseni se on niin kuin jotenkin ehkä, niin kuin, joku sanoi, että tämä olisi leikattu ja se on leikkaamaton, mutta mene ja tiedä, en osaa sanoa siitä. Mutta anyways, valkokantinen R-videon julkaisu on sitten paljon harvinaisempi siitä jo. Ja sitten samasta paikkaa hain John Carpenter-elokuva Hulluiden syövereistä. Tämä nyt oikeastaan, tämä on aika uusi minun makuuni. Siis tämähän on näitä pienikoppaisia Warner Home-videojulkaisuja. Ei nyt välttämättä niin kuin mikään niin kuin superharvinaisuus. Mutta toisaalta siis tämä on Carpenteri ja jotkut tästä tykkäävät kyllä, mutta niin kuin, ei mun mielestä kyllä ole todellakaan mikään erikoinen elokuva sitten. Tosin tämän katsomisesta on myös kauan aikaa. Itse asiassa varmaan viime kerta, kun katselin tämän elokuvan, niin oli nimenomaan juuri tältä samalta Warner Home-videon myyntikasetilta. Sitten mä oon sen vienyt johonkin vaihtoon sitten, mutta niin kuin nyt sitten hommasin takaisin, koska onhan se Carpenter ja onhan se nyt, siis kuitenkin kasetti, mikä nyt ei tuu nyt sellainen kirpputoreella aina niin kuin väkisin vastaan, niin otettiin se nyt sitten sama. Ja hei, samaa hintaa, niin käsitellään toinenkin Carpenterin myyntikasetti, Ghosts of Mars, ihan paskafilmi. Ja siis niin kuin tosi uusi kasetti. Tämähän on jo uuden videolain aikaa julkaistu kasetti. Mä löysin sen tosta jämäboksista, tai noin extra boksista, mikä niin mä sain ilmatteeksi, niin siellä löytyi tämmönen. Pidetään se nyt sitten, ja käsitellään se nyt tässä videossa sitten tämä Hulluuden syövereissä kanssa. Joo, paska filmi, vaikka on Pamela Grier, eikö siinä ollut? Joo, Pam Grier ja Jason Statham, joo, mutta niin kuin, ei. Se todistaa sen, että joo, ei, kyllä Carpenteri on tullut vanhaksi, kyllä. Ihan paska. Jos joku sanoo jotain, niin se puhuu paskaa, jos väittää, että se on hyvä. Sitten mennään laatikkoon. Noniin, erottinen tarina kielletystä rakkaudesta. Nänä. Onko se niinku nänä? Vähän niinku, tiedätkö, niinku äitee tai jotain. Okei. Okay. Joo, onko tää joku mustavalkoinen erottinen elokuva vai mitä siis on? Onko nämä muuten vaan nämä kuvat sitten mustavalkoisia? En mä tiedä, että ei sano mulle mitään. Mutta joo, omaksi videon julkaisu, kuten huomaatte, eli pahvikantista paskaa. Joo, ei varmasti ole minkään arvoinen kyllä, vaikka tässä se on joskus myyty jollakin 40 markalla, mikä on varmasti niin kuin huikeasti ylihintaa. Mutta joo, hei, ei, nyt en tiedä tästä mitään, eikä ole tullut aikaisemmin vastaan, joten niin kuin, en tiedä. Joo. Mutta erottinen elokuva on aina semmoinen, mikä piristää mieltä. Joo.
Ja sitten taas pahvikantista paska. King Kong. Ja hei, Future-filmin julkaisema. Siis niinku, ja siis uusilla tarroilla. Siis minkälainen julkaisu tää oikein on? Siis tää on Katso. Onko tää niinku Katso-lehden mukana sitten tullut tää niinku King Kongi sitten? Niinku, ilmeisesti joo. Mutta niinku, voisi kuvitella, että niinku, vuonna 2001 tai 2020 on tullut, niin silloin olisi Katso-lehden mukana lähettänyt sitten varmaan niinku DVD-levy, mutta niinku, ei, on tullut tämmönen King Kongi sitten videokasettina. Joo, ja kuten huomaatte, muoveissahan tämä on vielä, että ei ole paljon katsottu. Joo, erikoinen julkaisu, huippufilmi. Kaikki on varmasti tämän nähnyt. Minkä lavasteet poltettiin sitten tuulen viemään elokuvassa. Mä toistan tämän, koska niin kuin siitä, joku kehu mua tuolla kommenteissa, että on jo mielenkiintoista tietoa, mutta siis joo. Tosiaan, tuulen viemään elokuvassa poltettiin sitten King Kongin rakennetut lavasteet sitten. Joo, kehukaa. Joo, okei, mennään eteenpäin. Sitten, kohtalo kiskoilla, Alain Delon, eli siis olisiko tämä nyt sitten joku ranskis Notre Histoire. Joo, onko tämä joku rikosfilmi sitten? Voisi ehkä ollakin. Painajainen alkoi ensimmäisen luokan junavaunussa olutta juodessa. Oh shit, mikä painajainen. Vittu, olisi ensimmäisessä luokassa junassa ja joisi olutta. Holy shit. Houkutteleva nainen istui hänen eteensä. Tie helvettiin alkoi naisen luonteen paljastuessa. Mielenkiintoisesti selitetty takakanssi. Ja K18 kasinovideo. Ja pieni koppane, joo. Hän samassa sarjassahan on julkaistu Deathstalker ja monta muuta hyvää filmiä. Joo, semmonen. Sitten myyntikasetteja. En mä nyt jaksa näitä myyntikasetteja nyt kauheasti. Future-filmin julkaisema verinen viikonloppu. Okei, joo. Hieno juttu. Ei vittu. Mikä vitun laatikko tää nyt on? Tää on kaikki täynnä tämmöstä. Voi vittu. Okei, Universali ET. Pieni koppone. Ei, siis en. Mä heitän sen tonne. En mä tee tollalla mitään. Joo, voi vittu. Okei, yön selkään, pienikoppanen, SIG-video, SLT-video, joo, hetkinen, ootas nyt, tää on tuttu elokuva, mikäs tää nyt oli? Niin, John Landiksen elokuva, joo, Jeff Goldblum, mä en muuten ikinä edes nähnyt tätä varmaankaan. Ja Michelle Pfeiffer, joo, okei. Se mistä kiinnostava elokuva, mutta tota noin, niin ei ollenkaan kiinnostava, kyllä niin kuin unboxaus löytö kyllä, että pieni kasetit, pieni koppanen myyntikasetti, joo. No joo. Ja sitten seuraava. DVD Production. Noiduttu sydän. Tämähän DVD Production oli erikoinen julkaisija. Nähän julkaisi tuossa 2000-luvun, ei kun siis niin kuin 90-luvun lopussa sitten niin kuin tämmöisiä vähän vanhempia klassikoita halpoina myyntikasetteja leikkaamattomina. Ilmeisesti Noidettu sydänkin on leikkaamaton ja sitten Rambot tuli leikkaamattomana. Ja niin, ja Raaka keikka taisi olla siinä samassa sarjassa. Oo, pitäisiköhän mun oikein kerätä tää DVD Production myyntikasettisarja. Ehkä näin voisi tehdä kyllä, joo. Mutta Noidettu sydän, ootteko te nähnyt? Siis joo, sehän on hyvä tota noin niin, tämmönen yliluonnollinen thrilleri, missä Robert Bobby De Niro näyttelee sitten tota noin niin saatanaa, itse saatanaa. Ja Mickey Rourke on sitten tämmönen etsivä, joka tää saatana palkkaa ja sitten tapahtuu kaikkea mysteeristä ja kryptistä New Orleansissa. Sinnehän tää sijoittuu, joo. Hyvä filmi, jos ette on nähnyt, suosittelen. Sitten, aha. Playboy, Centerfold. No niin, kaikkihan tietävät, mistä tässä on kyse, mutta niin kuin, joo, tämä on just näitä niin kuin täysin arvotonta ja niin kuin, en jaksa mainita siitä yhtään mitään. Breakdown, myyntikasetti, Kurt Russell, J.T. Walls. Tässä tämmöinen, niin kuin, mikä varmaan ihan ok niin kuin jollain eurolla löytää DVD jostain kirppikseltä, mutta niin kuin myyntikasetilla tällä ei, niin kuin, ei niin kuin tee yhtään mitään. Paskaa, satana. Sitten hei, ui. No okei. Nämä on myyntikasetteja kans, mutta niin kuin, näistä oli just puhetta tuolla, oliko se roskafilmit palstalla. Eli minä puhun nyt Men of Action -elokuvista.
Ja hei, Pasi, jos sulla oli joku näistä puuttu, niin otahan muuhun yhteyttä. Tässä on siis Kuolemanpartio, Men of Action, Finkino. Ja sitten meillä on Bolojang Ironheart, joo. Ja sitten meillä on kuule Brian Bosworthin Stone Cold. Stone Cold on saakeli hyvä filmi. Tää on niinku yksi vittu, siis tää on semmonen unohdettu niinku kasariklassikko, vaikka tää on tehty mun mielestä 90, joo 91, mutta siis selvästi tää on niinku henkeä ja veren 80-luvun elokuva. Brian Bosworth esittää tämmöstä kyttää, joka soluttautuu prätkäjengen, jota johtaa mahtava Lance Henriksen yhdessä sitten ton kanssa tää kova jätkä tää, mikä näyttelee Richiekin tuossa katujenlaista. William Forsythe. Oi vittu, siinä on kovat pahikset. Kovaa actionia. Saatananmoista matsoilua. Vittu, ehdottomasti suosittelen. Todella paljon suosittelen sitä leffaa. Siis tää VHS on leikattu jonkun ehkä vajaan minuutin, mutta niin paljon actionia on tallessa. Ja jos siitä haluaa kunnollisen version, niin muistaakseni se on... Mulla on saksalainen Blu-ray tossa, mutta muistaakseni se on sittemmin julkaistu myös Englannissa kyllä. Leikkaamattomata. Ehdottomasti suosittelen, jos ette ole nähnyt Stone Cold Gold-elokuvaa, kyllä. Ja Bolojangin Ironheart, ihan paska filmi, tosi perseestä, ja niin kuin tää oli vitusti vielä leikattu, näyttää paskalta. Mut, joo, ei mitään muttia, paskaa se on. Hei, siis Kuolemanpartio, Scott Glenn ja Loeb Diamond Phillips. Tää oli mulla joskus, tiedätkö, niin kun vuonna nakki, tiedätkö, 90-luvun siellä alkupäässä. Mulla oli tää hyllyssä. Kyllä tää parin kertaa tuli katsottua, mutta nyt en just muista yhtään mitään, mitä tässä tapahtuu. Eli se kertonee siitä, että ei mitenkään kauhean erikoinen elokuva. Mutta sen takia, miksi mä otin nää nyt sillä jalustalle, nää Men of Actionit, koska nää on tällainen kohtalaisen siisti tämmönen sarja, koska näissä on nää niinku kyljet on tämmöset niinku ihme tämmönen kipinä suihku tai mikä tässä on. Se on niinku ihan kivan näköinen sitten hyllyssä. Harmi, ettei kaikkea kyllä oo, että Bruce Lee, se Fist of Fury, ei vaan Big Bossi, tai siis siinä mä oon sen varmaan käsitellyt aikaisemmin, mutta siis siinähän on väärät kannet siinä Bruce Lee Men of Action, Fist of Fury, eli siis sisällähän on Big Boss, vaikka se kansi kertoo Fist of Furysta, eli kuvat kertoo Fist of Furysta, mutta niin kuin sehän on, sisällä on sitten Big Boss. Harmi, kun taisin mennä myymään sen, koska sitten ne olisi voinut aloittaa tätä keräällä, mutta en tiedä, ehkä aloita. Okei, mitäs sitten? Joo, ai, ui, vittu. Hänellä ei ole sääntöjä eikä lakeja. Daron McBee on soturi. Ui, vittu soturi. Tää on niin vittu babyface, vittu pullanaama tää äijä. Siis sillä on kyllä kovasti treenattu kroppa, mutta se oli kyllä niin... Mä oon kattonut tän oikeesti. Tässä oli kyllä niin... Tää on kyllä niin typerä kalkkuna, että huh. Ja oliko tää vielä, niinku tää on niinku videolle kuvattu, ja siis näyttää tosi huonolle kyllä. Että kannattaa ihmeessä katsoa tää. Varmasti löytyy, vittu älkää nyt lähettäkö mulle viestejä. Sori, mä en saa tätä ääniä nyt pois nauhoittaessa tästä niinku. Tatana kaikki mulkut lässyttää tämän paskaa tuolla chatissa. No anyway, mutta hei, kannattaa etsiä tämä käsiinsä, koska tää on ainakin yhden kertakatsomun naureskelun arvoinen tämä. Daron McBeen soturi, kyllä. Varmasti ei ole vaikea löytää kyllä mistään kirppikseltä, löytyy itseltä hyllystä. Tässä on siis itse asiassa toinen kappale, jos joku jotakuta kiinnostaa. Joo. Oi, nyt on kova, Bronxin teurasta. Oi, italialaista, niin kuin se, tää on tätä italialaisen elokuvateollisuuden tätä joutsen lauluaikaa kyllä, että niin kuin vuotta varmaan 87 tai jotain. Niin kuin, nämä on niin, niin mikrobudjetilla tehty. Tämä elokuva, mä oon varmaan aikaisemminkin puhunut tästä, mutta siis samassa elokuvassa, tästä elokuvasta on käytetty kahdessa muussa elokuvassa kohtauksia, eli Urban Warriors, viimeiset taistelijat, ja sitten toi, sanois nyt tää teloittajat, The Final Executor, niin on käytetty näissä kolmessa elokuvissa, on käytetty samoja kohtauksia toisistaan. Ja miksi mä tiedän tämän asian, on se, että mä oon niin tyhmä jätkä, että mä oon kattonut nämä useaan kertaan nämä kaikki mestarilliset paskateokset, kyllä, että ui, joo. Mutta siis tätä ei todellakaan ole se sotkeminen tuohon Enzo G. Castellarin huippuelokuvaan Bronx Warriorsiin, kyllä, että Bronx Executioner on sitten niin kuin ihan eri lukonsa, kyllä.
Ja tämä ei todellakaan ole Bronxia nähnytkään tämä elokuva. Tämä on kuvattu jossain italialaisella hylätyllä teollisuusalueella pääasiassa tämä elokuva. Että niin kuin jos joku kuvittelee näkemänsä jotain hienoja Bronxin mainoksia ja New Yorkin skylinea, niin hän tulee pettymään pahasti. Tämäkin oli mulla jo, joten pistetään. Miksähän tänne laatikkoon on nyt eksynyt näitä tuplakappaleita? En tiedä. What the hell? Frankenstein. Siis mitä vittua? Tässä on vääränlaiset kannet. Siis tää on Hetkinen, mistäs tässä nyt on kyse? Kalsor Video, Frankenstein. Hetkinen, siis onko tää Frankenstein and the Monster from Hell tää kasetti? Ja sitten tää on jotenkin teurastettu tää kansi. Tosta niin kun sanon nyt tää näitä hyviä. Vittuu, miksi mä unohdan aina kaikki asiat? No siis tää kansi ei todellakaan kuulu tähän. Siis joku on leikellyt siitä vaan, että niin kun lukee Frankenstein. Joo, Westron Video julkaisu. Saatana vielä, kun mä haluaisin sen Westron Videon Frankensteinin, mutta niin kuin en tämmöstä niin kuin silputtuna kantta. Hetkinen, joo, joku on tosiaan askarrellut tästä oman versionsa. Vittu, mikä idiootti, saatana. Mitähän se tälle alkuperäisenä Frankensteinin on tehnyt? Koska mä haluan Frankensteinin paluun, vittu. Mä haluan Westron Video Frankensteinin paluun. En mä halua, vittu. Mulla on Frankenstein and the Monster from Hell. Mulla on jo kummallakin kansalla. Mulla on Star Video ja Kalsor Video. Vittu, mä en tee tuolla mitään. Vittu, mä haluan Frankensteinin paluun. Voi vittu. Ja siis niinku... Life sucks, man. Paratiisiklubi, Warner Home Video myyntikasetti. Minä en tiedä. Mun rupesi masentaa toi nyt, kun joku oli teurastanut. Ui, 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 Benny Hill! Benny Hill vaihudissa. Seesan videon myyntikasetti. Joo, nämähän on hauskoja. Nämä oli ainakin, tai no, en mä nyt tiedä, onko ne kauhean hauskoja, mutta siis silloin pikkuskidinen tää oli kovaa valuuttaa. Kyllä, että katsotaan Benny Hill, hän on hauska. Oh, koitetaan nyt käydä näillä. Nämä on just tätä tämmöistä. Mitä vittua tääkin on, saatan? Ruskan jälkeen. Tai joku kotimainen elokuva. Aha. Vai niin. Kalle päät olla maisemissa. No, joo. Joo. Sitten meillä on suuri pakoretki. Onko tää Great Escape? Steve McQueen. Kyllä, joo. Joo, tämähän on elokuvan klassikko kyllä. Itse asiassa tätä en ole kyllä niin kuin miljoona vuoteen nähnyt tätä. Tarvitsisi kyllä katsoa, mutta niin kuin ehkä, jos mä haluan katsoa tänne, niin ehkä mä hommaan sitten sitä niin kuin hienon Blu-ray-levyn sitten, ehkäpä. Joo, no niin, kesto 2 tuntia 40 minuuttia. Että niin kuin siis, joo, tää olisi hieno niin kuin Warner Home Videon vuokrakasettina, mutta ei nyt niinkään, tää ei niin kuin saa mun niin kuin housuissa sykkiin kyllä tää myyntikasetti kyllä. Ei. Sitten Madonna, Certain Sacrifice. Joo, tämähän on se Madonna-filmi, missä se on niin kuin Madonna näytellyt joskus 70-luvulla, ennen kuin hänestä tuli stara. Näyttää muun muassa tissit tässä filmissä. Se löytyy, löytyy suomalainen VHS tässä, joten tällä UK-kasetilla en kyllä tee voi vittua mitään. Mitäs tässä lukee? Madonna Video, 3 markkaa tai euroa. Joo, Madonna Video. Joo, ei kannata katsoa. Tuu, älä piipitä, saatana. Suhde, vittu, Richard Burton, no okei, se on ainakin hyvä näytteli. Ja Kotikino, nämä on just näitä tämmöisiä niin kuin oksennusämpärikasetteja justiin, nämä Kotikino, nämä julkaiset. Näissä on niin kuin, ilmeisesti, niin kuin kansissa on tilaa tämmöiselle viivoille, tiedätkö, niin kuin tuossa sivussakin. Ilmeisesti tähän, että sä voit kirjoittaa, että Villen elokuva, osoite, Kemiankatu, bla bla bla, mitä se nyt 80-luvulla oli sitten. Niin sä voit itse kirjoittaa siihen niin kuin vaikka nimen ja osoitteen sitten niin kuin ilmeisesti. Palauta sitten kello 16 mennessä. Joo. Mutta semmoset. Aika masentava laatikko oli tällä kertaa, kyllä. Supersäkki! Ui!
mutta vittu, vaikka laatikko oli masentavaa, mutta tämä ei ole. Ui, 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 vittu, Wright, kosto rajan takaa, saatanan kovaa matskua. Ai saatana, Charlie Sheen. Se näyttelee Kosta ja tämmöistä äijää, mikä on tapettu, ja sit se palaa jostain niin kuin tuon puoleisesta sitten, niin kuin, palaa sitten Kostamaan tappajilleen, ja hänellä on tommonen hienoja varusteita, se on tommonen saatananmoinen 80-luvun superurheiluauto, ja sitten niin kuin, tommonen moottoripyöräasu sitten vielä, että en tiedä, mistä se niin kuin on saanut nämä varusteet sitten, mutta niin kuin, sitä ei ikinä selitä. Mutta niin kuin, hieno filmi kyllä, kaiken kaikkiaan kyllä, että niin kuin, tässähän on kova rokkaava soundtrack, siinä on Ozzy Osbourne ja kaikkea soi siinä sitten, kun ajellaan autolla. Ja, ehdottomasti elokuva, joka mielestäni ansaitsisi kyllä niin kuin enemmänkin, niin ansaitsisi kyllä niin kuin mainetta, vaikka sitten nauttiihan tämä kultti mainetta, mutta kyllä tämä mun mielestä niin kun on tosi hyvä 80-luvun klassikko elokuva. Mutta siinä on hei VHS, ja mä nyt haluaisin käyttää tämän tilaisuuden myös esitellä ui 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 Wright DVD saakeli Future-filmin, ei kun hetkinen, Atlantic-filmin julkaiseman DVDn, joka on tätä nykyään niin kun yllättävän harvinainen ja haluttu lätty, että Huutonetissähän sitä pyörii, jolla vittu kun toi satana valo heijastaa tuohon. Niin Huutonetissähän sitä pyörii jollain kyllä niin kuin, mitähän sitä niin kuin pyydetään sitten. Varmaan 40-50 helpostikin. Mutta niin kuin tossa se on, mä sain tämän yhdeltä mun hyvältä kaverilta terveisiä Henkalle, sain peräti joululahjaksi tämä, kun mä olin vähän pyytänyt sitä, että koskahan mä voisin ostaa tämän Wrightin sulta. Sitten mä sainkin niin kuin sitten lahjaksi, mä olin tosi iloinen, se oli niin kuin paras rakkain joulu ikinä sitten. Niin kuin. Otin punaviinia ja ihastelin Wrightin kansi. Se oli hieno joulu, viime joulu siis, joo. Yeah, I'm a sad motherfucker. Joo, mutta niinku joo, tosiaan, siinä on nytte, right, tää Junomedia VHS, ei tääkään todellakaan mikään hirveän yleinen kyllä oo, että jos joku väittää, että tätä löytyy niinku koko ajan tulee vastaan, niin kyllähän se paskaa puhuu. Kyllä tätä VHS-säkin mun mielestä niinku taisi huudossa mennä viimeksi, kun mä näin, niin varmaan jollain 30 meni. Hei, tässä on hienosti tää Junomedian, siis itse niinku Junomedian alkuperäiset kannet, ja sitten täällä on vielä tää tämmönen vuokrausläpyskä, että jos se nyt ihan väärin muista, niin tämän funktio oli semmoinen, että kun sä menet vuokraan, niin sä saat semmoitteen niin vuokrauskuitin siitä, niin ne pisti sen siihen kuittikoneeseen ja rullasi sillä ja sitten sulle niin tuli se kuitti ja ne piti sen itsellä. Varmaankin siis sen takia, että vuokraamo muistaa, tai se on helppo tapa muistaa, että kenellä on mikäkin, tiedätkö, lainassa. Ja siihen samaan kuittiin sitten kirjattiin sun nimi ja osoite ja puhelinnumero varmaan. Joo. Jos joku miettii, että mitä varten nämä tämmöiset on, mutta niin kuin sitä varten ne semmoset sitten taisi olla. Joo, oi oi, kyllä, suosittelen Wright-elokuvaa, jos löydätte DVDn, hommatkaa se, jos löydätte VHSn, hommatkaa se, mitä tahansa ikinä teette, hommatkaa Wright, katsokaa se ja nauttikaa siitä. Ja mitä tahansa ikinä sen jälkeen teette, katsokaa tämä video, tykätkää sitä, jakakaa se vittu naapurille ja mummulle. Tehkää, vittu, kommentoikaa sinne ja tykätkää. Näin me saadaan tätä niin kuin... Ne inspiroi minua jatkamaan tekemään näitä videoita, koska niin kuin savottaahan tässä on. Ai niin, hei, mä piti tähän videoon ottaa toi. Joku kyseli, halusi niin kuin lisätietoja noista mun kaappaussysteemistä. Siellähän mulla kaappaa tällä hetkellä tää Nightwing-elokuva. Mutta mä otan sen vaikka seuraavassa jaksossa sitten. Mä en nyt tähän ehkä enää sitä viitti, mutta mä otan vaikka seuraavan jakson alkuun. Mä käyn vähän läpi noita, että miten mä kaappaan näitä ja millä laitteilla ja mitä mä niillä teen ja miten mä varastoin niitä ja millä mä katselen näitä. Hienoja. No ei nää tää oli paskalaatikko, mutta niinku hienoja. VHS ja VHS, ei DVD, VHS-kasetti, niin. Ja supersäkin se on ensi jaksossa kanssa. Eikä muista herkku. No niin, moro!